Kaikille assless chapsit päälle ja nahkaliivit, niin avot. We have rats here! Niin läski äijä. No ei oo lankkuina lautoi. Ei, mikä ero mut? Lankut on semmosia paksuja. Eiku niin olikin? Tukevia niinku sun mutsi. Jaa, vittu se oli jukkeri tossa ees. Joo. Mä luulen, että joku teistä persereistä seisoo siinä Tää on ihan hyvä, kun te taas kommunikoitte mulle tosta jukkerista, vittu. Mä kävin 3 kertaa sitä pahketta, miksei tosta ovesta päässä. Sitten alkoin kattelee jotain isoa ja vihreää. Oli vielä kyyrysä. Se haaro välissä siinä se ai. Iso ja vihreä. Mulla saattoi jäädä housupetoakin auki. Sorry. It's nice. Jees. It's nice, joo. Vittu kun noit putua. Pois mun parvekkeelta! Ammu! Get off my balcony. Meinasin sanoa, että bacon. Get off my bacon. Miks Saints näyttää melkein alastomalla? Mitä? Ei sillä armoreita, niin se näyttää alastomalta meihin verrattuna. Tu saatana. Joo, kyllä. Joo. Ei! Pääsenkö mä takas sisälle? Tuliko nää just perse-eellä ikkunasta? Joo. What the? Pissa Liisa! Nehy! Se nyt ei parassa siinä. Wow! Ai. Atana shotguni. Belzebubi on alhaalla. Sillä oli liian... I see snipers. Sillä oli liian pommistrategia. Oli vittu kyllä. Vittu fail. On jukkerit ja on kaikki muut, mutta vittu etupiha tyhjänä. Pojilla strategiat kusinaa. Perkele, se ei tippunut katolta. Älä puhuu ali-ihmisistä. Jee. Onko suicidita uudestaan? Ja Mä heitin jo omani jorpakkaan. Mä huomasin. Ei ku vittu. Eihän tätä voi ottaa. Ei vittu! Tää oli pro. Tää leikataan pois. Miksi nää leijut? Oh fuck. Heippa. Sielli. Heippa. Go without me! Nää oot jo siellä. Ei vittu, Chanesikin downit. Ja Korhonen pääs vielä matkaan. Meillä on Minuutti. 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 Jamesillä nyt on kyllä bokserit pyörii jalassa, se aistii jotain tuolta käytävältä. Oh snap! What the fuck? There's a glitch in the matrix. Glitch in the matrix! No vittu! Woohoo! Jessus! James me piiloo sinne. Äiti ei löydä sua siellä. Mitä vittu? Eipä tuo uudestaan Jons. Mitä? Ei vittu.